No niin, morjesta taas. Alkaa kesä tehdä tulojaan, niin pitäisi saada Java nyt viimeisen päälle toimimaan kesän rientoja varten. Ja kuten kuvasta näkee, ihan se ei vielä valmis ole. Tuossa iskarijumppaa pientä tässä menossa. Siinä oli ongelma, että se eturengas vähän niin kuin heilu. Ja näitähän siinä jossakin videossa niin kuin olin vaihtamassa. Mutta tässä on jotain vuosimallieroja nyt ilmeisesti, tai muita mallieroja, koska nämä on niin kuin nämä ylemmät holkit, niin nämä on niin kuin ihan oikein kokoiset tuonne. Mutta näitä alaholkkeja, mitä niin kuin tarjoaa joka paikka, niin nämä ei käy. Eli tässä on 40 milliset alun perin niin kuin pituutena. Ja näitä niin kuin pitäisi olla sitten olevinaan 2 peräkkäin. Mutta näistä tulee sitten 50 milliä. Et tässä on niin kuin joku malliero. Halkasia ilmeisesti nyt kuitenkin on se sama, näyttäisi. Ja nämä tietysti on alumiinia, nämä jotakin messinkiä luultavasti. Niin tuossa tulee niin kuin ensimmäinen ongelma. Muisti on vähän huono, mutta vähän niin kuin on semmoinen mielikuva, että olisiko tämä sama ongelma ollut silloin kesälläkin. Että tilasin niin kuin samalla tavalla ja ne tuli silloin ja ne jäi silloin niin kuin vaihtamatta, että vaihoin vaan nuo huulitiivisteet, että se ei vuotaisi öljyä ulos. Mutta pitää tämä nyt jollain tavalla fiksata, että saa sen eturenkkaan väpäytyksen kuriin. Ajattelin, että käytän näistä vanhoista holkeista nyt niin kuin pätkät. Eli sorvaan tuon niin kuin 15 milliä pitkäksi, niin me saan tämän pituuden sovitettuun. Tämä jääpi niin kuin vanha, mutta tuo on sitten semmoinen vähän jämäkämpi, niin jos se niin kuin siihen vähän edes auttaisi. Ja yläpää totta kai saadaan sitten uutta. Mutta tämä homma nyt ei pysähtynyt pelkästään näihin, vaan myös näihin sisuskaluihin vähän. Ja senkin opin, että näitäkin on niin kuin erilaisia. Että tämä on joku vähän niin kuin erikoisempi malli, tämä lyhyt versio, että tämä on niin kuin harvinaisempi ilmeisesti. Ja niissä, en tiedä onko se niissä, missä on myös nämä tuplaholkit, niin siellä on sellainen niin kuin pitkä varsi täällä sisällä, että se menee tuonne niin kuin ylös asti. Ja äsken kävin tämän yhden raadon tuossa hakemassa varastosta, että olisiko tästä löytynyt noita sisuskaluja. Mutta sen verran tiukassa, että ei helvillä lähtenyt niinku liikkumaan. Ja sitten kun täältä otti tuon tulupan pois, niin täällä näkyy tämä pitkä rassi. Eli tämmöinen näissä niinku on ilmeisesti niinku yleensä täällä sisällä. Niin ei sitten tuotakaan hyödytä mitään purkkaa, kun se on kerta erilainen. Niin. Ja se minkä takia nyt tämmöistä vähän niin kuin varaosaa olisin ollut vailla. Tästä vähän ehkä näkee, että tämä ei ole ihan niin hyvän näköinen. Koska tässä tätä alaholkkia irrottaessa, niin mä ajattelin, että mä annan vähän lämpöä sille tuosta ja lyön sen pois. Että nopeasti vaan, että ei tarvitse näitä niin kuin säälli. Ja minulla oli tämä tässä niin kuin tälle niin kuin paikalla, että eihän sillä kuin metallia. Tuohon lämpöä tarpeeksi ja sitten rupesi täältä niin kuin valumaan tavara, niin en tiedä mitä materiaalia tämä niin kuin on, jotakin vanhaa muovia, mutta se sitten rupesi sulaamaan tuolla. Täysin omaa hölmöttä, mutta sitä joskus sattuu, kun vähän kiire olevina on. Mutta tuossa nyt vähän hioin tätä tankkoa, niin kyllä tämä nyt tässä niin kuin liikkuu, että kun ei tämä kuitenkaan mikään täysin tiivis ole, että siinä on niin kuin reikä. Et en tiedä ihan tarkkaan mikä tämän niin kuin idea on. Tämähän se niin kuin on se iskun vaimentaja. Että täällä on reikiä, mistä se öljy pääsee menemään täällä putken sisällä. Ja tämä on sitten niin kuin sitä toista putkea vasten niin kuin tiivisteenä tavallaan. Kyllä me sen varmaan tuolla nyt kasattuun sille, että se nyt niin kuin jollain lailla toimii. Iskunvaimennusteho ei välttämättä ole mikään älytön, mutta kuitenkin niin kuin, että toimii.
toimia pystyy vähän ajelemaan. Ja mitäs muuta tässä tuli, niin kannen tiivisteen tilasin, kun se jouduin käyttämään silloin kanne auki, niin se vanha tiiviste ei enää niin kuin pitänyt, vaan se vuoti. Niin tilasin samalla kannen tiivisteitä nyt reilummin, nyt sillä on uusi tiiviste. Ja sitten tilasin vakiosuuttimet, mitkä oli sen kaasutyypin mukaan. Eli tuli nyt 5-vitoinen tyhjäkäyntisuutin ja 91 pääsuutin. Eli niin kuin pienempään suuntaan, mitä nyt oli nuo aikaisemmat. Ja mitä tuossa kerkesin vähän niin kuin ajella, niin nyt on paljon terhakamman tuntunut, että se vähän niin kuin röpötti aikaisemmin, että se oli se pääsuutin oli liian iso, niin se sai niin kuin liikkaa penssan. Nyt on ne niin kuin tälleen korvakuulolla ihan ok. Ja ennakon kahden äsken, se nyt laitoin siihen 2-3 asteessa. Tuo keulan kun sapi kasattu, niin tämä alkaa olla valmis niin kuin tielle kesän rientoihin. Mutta pitäisi sitä ennen vielä ottaa tuohon dynnoon ja testata nyt, kun on vähän paremmin säädössään. Ja nyt on myös dynnon semmoinen pieni puhallin, niin pystyy niin kuin vähän pitempiäkin vetoja tekemään, että siinä tulee sitä jäähytysilmaa vähän eri tavalla kuin viimeksi. Ja otetaan nyt lopulliset tehot ylös, kun ne viimeksi jäi pikkusen ehkä alle, mitä sitä olisi pitänyt tulla, mutta eihän se niin kuin millään lailla säädössä vielä ollutkaan. Että kyllä tämä niin kuin tuntuu nyt pirteemmältä, niin sittenhän se nähdään, kun dynnon laitettu, että paljon se oikeasti on. Katsottahan nyt nuo lopulliset teholukemat tuosta Javasta. Se nyt on vähän paremmin säädössään. Ei se nyt ole kuin ottaa tuohon dynolle ja sitten kiinni ja ruveta testailemaan. No niin, nyt varmaan alkaisi olla setti aika lailla valmista. Voidaan käydä vähän niin kuin kokeilemaan. Nyt on niin kaikki alkuvalmistelut tehty, niin otetaan tässä nyt pari vettoa. Newtonia ja 9 pääntä. Aika heiluvaa kyllä tuo jostain syystä tuo kuvio. Tuolla kun pätkitte sitä tietä vähän tuommoinen, mitä antaako se tuo puhallin tuossa häiriö tuolla vai mistä se on?
vielä yksi. Oli kiva kymppi saada tuonne, vaikka ei sillä ole mitään päällä. Jostain syystä alkaa tuommoista epätasaismääräistä tuo käyrä, mutta ei se mitään. Siinäpä ne nyt on 9,6 ja 18,5 aika lailla siinä samaa. Ne tuntuu olevan kyllä niin kuin alusta asti, että on se vähän parempi kuin viimeksi. Pitäisi verratakin huviksi, että miltä se näyttää joku niistä vanhoista, että tämä kumminkin nyt niin kuin tuntuu tuolla pienemmillä kierroksilla, niin on ihan eri tuntuinen moottori. Sehän se on tärkeintä niin kuin tuon ajamisen kannalta, että se on semmoinen ajokierroksilla on hyvä. Tuo vähän jäähtyttää moottori tässä nyt. Ei ylikuumana. Kyllä tuo auttaa tuo puhallin, vaikkei tuo kovin tehokas olekaan. Mikähän täällä on se edellinen paras? Java paras. Java viimeisin. On siinäkin ollut vähän noita piikkejä, mutta on se ollut niinku parempi. Näyttää, että nuo kierrokset on vähän eri tavalla, mutta siinä oli muistaakseni ei ollut ihan samat nuo välitykset. Et viimeksi minä hain tuolla sytytys johosta sen niinku moottorin kierroksen ja ne välitykset hain siitä, mutta sitten niinku laskaa tuon ohjekirjasta niinku nuo vaihevälit ja se ei ihan niinku pitänyt paikkansa jostain syystä. Niin nyt ne on niinku sen ohjekirjan mukaiset vaihevälit. Huipputehaan sillä ei ole väliä, mutta just tuo, että se saattaa siirtyä, niin kuin tässäkin on 400 kierrosta melkein tuo ero. Mutta hyvin on samannäköiset kyllä muuten nämä. Ainut mikä niin silloin aikaisemmin, niin tää on niin kuin jotenkin pitemmälle venyttänyt tässähän tää tulee alaspäin. Mut silloin tää kävi kyllä niin kuin paljon laihemmalla, mutta on siinä niin kuin tässä huomattava ero kyllä tässä niin kuin näissä alemmilla kierroksilla, jos tämä nyt laittaisi niin kuin päällekkäin, niin onhan tässä nyt niin kuin väännössä esimerkiksi niin ihan huomattava ero, että viimeksi on ollut 16,2 tässä vääntö ja nyt on 18,5, niin reilu 2 newtonia on niin kuin täällä alapäin kierroksilla, että kyllä sen huomaa ajossa. Ja nyt sopii niin kuin varmasti enemmän soppaa, niin kun on isompi tyhjäkäyntisuuti ja pääsuuti saattaa olla aika lailla samaa. Ehkä tyhjäkäyntisuuti on nyt joka tapauksessa isompi mitä silloin alussa, niin siitä tää tykkäsi huomattavan paljon niin kuin enemmän. Taas sama homma, että se kierroksen ei ole ihan ehkä pidä paikkansa, mutta on siinä vähän, tänne on tullut vähän tämmöisiä ihmepiikkejä, mutta sillä niin kuin aika samanlainen se on. Mutta on siinä niin kuin tässäkin väännössä, niin melkein 1,5 on enemmän vääntö tuolla niin kuin alemmilla kierroksilla. Ja se on varmaan kohtuu lähellä säädössä ja kunnossa tämä vehe. Et kyllä me uskon, että se on aika hyvin nyt semmonen mitä tää niinku on alun perinkin tää vehe. Tosissaan taisin viime dynotuksella vähän ihmetellä niitä lukuja, että kun ei ihan tullut sitä mitä piti. Ja sitten kun oli niinku eri tietolähteistä oli vähän eroja, että suomenkielisessä ohjekirjassa näytti oliko se just 9 hevosvoimaa ja sitten ulkomaankielisissä näytti niinku tyylin 12.
Et siinä oli tosi iso se ero, mutta niissä taisi olla vuosimallieroja, kun ne on netistä löydettyjä semmoisia esitteitä, niin ei siellä niin kuin jokaista löydy, niin ne oli vähän eri vuosimalleja. Siinä alun perin oli pienempi kaasari, niin niissä oli se 9 hevosvoimaa niin kuin tehtaan lupaama, ja sitten se isompi, mikä tässäkin nyt on paikalla, niin niissä ilmeisesti oli sitten se lähemmäs 12, niin kuin, mitä tehdas niin kuin ilmoitti. Ja nyt vajaa 10 tässä itse tehylle dynolla mitattuna, niin aika lähellä sanoisin, että ollaan sitä mitä niin kuin, tämä ylipäätänsä pystyy niin kuin vakiona olemaan. Ja on varmasti niin kuin pakoputket on karstaset ja muuta, että saattaa vaikuttaa tuommoiset ja näin, mutta niin kuin, olen tyytyväinen. Nyt tällä on silleen paljon mukavampi ajella. Se on tuo keskialue on nyt semmoinen voimakkaampi. Niin kuin tuossa huomasin, että on tullut vääntöä osittain jopa pari newtonia enemmän siihen niin kuin pienemmille kierroksille, niin sehän se on se, mikä niin kuin ratkaisi se nimenomaan tuolla tien päällä. Ja nyt tämä alkaisi olla javaa niin kuin kesää varten kunnossa. Nyt ei savuttanut. Se on muutaman kerran tehnyt sen aina silloin tällöin. Yleensä se on vähän niin kuin tyhjäkännillä käyttänyt pitemmän aikaa, se on vaikka saattanut sammua siihen. Ja sitten kun laitat käyntiin, niin sitten se niin kuin, kyllä niin kuin tupsattaa ihan jonkun verran. Tuossa kävi jo ekan kerran kylillä makkaraostossa tuossa joku viikko sitten, niin silloin se teki kotipihassa sen, mutta sitten, että ei kun me lähdemme ajamaan ja katsotta, niin 4 kilometriä, niin pääsin tuonne just kylille, niin siellä niin kuin loppui se älytön savutus, että kyllä se takana tuleva auto saattoi vähän ihmetellä, kun me työntin menemään, kun tuli sellainen sininen tunneli javan perässä, mutta siitä se sitten hälveni, kun se poltti, että se jostakin aina välillä saa semmoisen joko öljy tai penssaa reilusti tuonne ja sitten se niin kuin pakoputkissa mitä kertyy, niin se polttaa sitä sitten pois, mutta siitä se taas toimii. Kyllä tällä nyt uskoisin, että tämmöisenä nyt lähdettä niin kesää 2026 viettämään tuonne tien päälle. Ja nyt on tosiaan vaihdettu se kannen tiiviste ja liuvut tuonne etuiskareihin, niin se jos nyt vähän niin kuin hillihtisi se yhden kerran kävi siellä nelikaista, siellä ajoin sen minkä kulukin, niin se tuntui, että se rupeaa niin kuin väpättämään alla, että ei ollut mukava ajaa, niin pitää kokeilla nyt, onko tuolla niin kuin vaikutusta tuolla keulan puslilla. Mutta ei tällä huvita niin kovasti ajella, että 80 on vielä semmoinen kohtuu ok, mutta sen yli ei huvita mennä. Etulokari jonkunlainen olisi tietysti kiva, että kuivalla asfaltilla nyt menee, mutta sitten jos vettä sattaa tai hiekkatiellä, niin helposti se niin kuin heittää tuonne keulalla sitä tiestä heittää niin kuin pikkukiviä ja sitten tietysti vesisatteella niin tulee sitä kurraa, että se ei ole mikään mukava, mutta tämä katso, jos siihen jaksas vai ajelisiko vaan poutasäillä sitten. Ties tämmöinen kevään aloitus javapätkä ja tämä katso, jos tässä tekisi semmoisen, nyt kun tuo pikkuinen kamera, mikä tuossa äsken oli, niin tekisi jonkun pienen ajoreissun ja ottaisi kameran vaikka mukaan. Tai kävisi tuolla Joensuun kylillä vaikka pyörimässä ja laittaisi kameran, niin vähän semmoista pientä ajopätkää sitten siitä. Hyvä, eikö ensi kertaa? Moro!